Kevätahava tarkoittaa sitä, että kun kevätaurinko alkaa jo lämmittämään ja kasvit alkaa sitten jo haihduttamaan. Ja sitten samaan aikaan ei saa kuitenkaan vettä juuristostaan, koska sitten maa on jäässä vielä. Tämä voi aiheuttaa sen, että kasvit sitten ruskettuu ja voi myös kuollakin, mutta niin kuin yleensä siitä vielä selvitäänkin. Mutta suojaus on hyvä keino estää sitä. Helmikuun aikana viimeistään, kun suojaa, niin voi sitten säästyä siltä ruskettumiselta. Kasvit, joita kannattaa suojata tältä kevätahavalta, niin on lähinnä nuoret havukasvit. Eli niillä ei ole vielä sellaista kunnollista juuristoa, joten ne kannattaa ihan hyvin suojata. Ja sitten toki jotkut havut on vähän herkempiä ehkä. Esimerkiksi kartiovalkokuusi on sellainen, mikä saattaa sitten herkästi ruskettua. Eli tapauskohtaisesti sitten vaikka kysästä aina myymälästä, että mitkä kannattaa sitten suojata. Niitä suojia on vähän erilaisia, että kankaat sitten vaan sidotaan sen kasvin ympärille. Ja sitten kannattaa aina muistaa, että se on niin kuin sillä löyhästi siinä, että se hengittää se kasvi siellä. Ja sitten kuitenkin kannattaa myös ajatella sitä, että se on kunnolla kiinni siinä, ettei sitten tuuli ei pääse riapottamaan sitä. Suojausmateriaali on hyvä silloin, kun se on hengittävä. Havukasvit ei sillä niin kuin pakkaselta sitä suojaa tarvii, että ne tarvii just sitten, kun alkaa se kevätaurinko lämmittää. Eli ihan hyvin voi tässä vaiheessa laittaa. Siinä ei kannata hätäillä, että koska sen ottaa pois sen suojan, eli ihan vasta sitten kun se routa on sulanut, niin sitten vasta otetaan pois. Hyvä semmoinen kokeilukeino on, että kun painaa lapion maahan, niin sitten kun se menee lapion syvyydeltä sinne maahan, niin sitten se alkaa olemaan sitten hyvä aika ottaa pois. Yleensä havukasvit kyllä, että vaikka ne on vähänkin ruskettuneita, niin saattaa kyllä ihan uusiutua siitä, että ei kannata liian herkästi alkaa mitään repimään pois. Ja toki jos on jotain pientä sellaista ruskettumista, mikä ei sitten parane, niin voi ihan leikata pois. Ja sitten voi ihan antaa myös vaikka sinne juuristoalueelle sellaista haaleita vettä, niin sekin sitten taas vähän auttaa sitä, että se sulaa sieltä se maa.